Tuli palo. Erik, palaa! Täällä palaa! Kiireesti! Jopa juoksen! Palomies ei juokse, se toimii rauhallisesti. Erik! Mun maja palaa! Maja palaa! Tuo on sun maja vai? Joo! Oi kurja! Alright, onko se tämmöistä koskaan käyttänyt? Koska jos menet sammuttamaan näin, se menee vaan ohi siitä. Ei mitään hyödyä. Sammut sen tälleen, sammut paljon tehokkaammin. Pyörittävää niin. Hyvä, seuraava. Nyt mennään tänne. Ja sitten antaa sen olla siinä.